Täysistunto alkaa. Toimitetaan nimenhuuto. Edustajille ilmoitetaan, että puhemies on tänään 3. lokakuuta perustuslain 31 pykälän nojalla antanut edustaja Hirvisaarelle huomautuksen hänen toiminnastaan eduskunnassa. Edustaja Hirvisaaren vieras on 27. syyskuuta kuluvaa vuotta tehnyt eduskunnan istuntosalin lehterillä natsitervehdyksen. Edustaja Hirvisaari otti tilanteesta valokuvan. Tällainen toiminta on täysin sopimatonta niin eduskuntavieraalle kuin kansanedustajalle. Natsismi aiheutti 6 miljoonan juutalaisen kuoleman ja Euroopan historian suurimman tragedian toisen maailmansodan. Puhemies on keskustellut tapahtuneesta edustaja Hirvisaaren kanssa. Keskustelun jälkeen edustaja Hirvisaari on toimittanut puhemiehelle kirjelmän, jossa sanoo ymmärtävänsä, että on toiminut väärin. Hän pyytää anteeksi tapahtunutta ja hyväksyy puhemiehen hänelle antaman huomautuksen. Hirvisaari tuomitsee natsismin eikä hyväksy sitä missään muodossa. Päiväjärjestyksen ensimmäisenä asiana on suullinen kyselytunti, jossa esitetään kysymyksiä ministereille. Pyydän paikalla olevia ministereitä siirtymään ministeriaitioon. Edelleen pyydän niitä edustajia, jotka haluavat esittää kysymyksen ministerille ilmoittautumaan painamalla P-painiketta ja nousemalla seisomaan. Edustaja Niikko. Arvoisa puhemies, kymmeniä tuhansia suomalaisia yksityistä autoilijoita on joutunut maksamaan vuosina 2002-2005 EU:n alueelta tuodusta käytetyistä autoista arvonlisäveroa. Valtio on palauttanut veron vuodesta 2006 lähtien maahan tuodusta käytetyistä autoista. Korkeimman oikeuden mukaan valtion olisi täytynyt hyvittää myös aiemmin perittyjä veroja yhteensä jopa 70 miljoonaa euroa. Käräjäoikeuksissa on vireillä lukuisia korvaushakemuksia näistä laittomasti perityistä veroista. Tuoreimmassa tapauksessa valtio tuomittiin maksamaan vahingonkorvausta vajaat 3000 euroa, mutta kantajan oikeudenkäyntikulut olivat yli 17 000 euroa, ja nämähän oikeuden päätöksellä maksaa itse. Kysyn asianomaiselta ministeriltä, aikooko hallitus palauttaa väärin perustein perityt maksut, sekä onko oikein, että valtiota vastaan oikeutta käynyt ja voittanut joutuu maksamaan näin paljon oikeudenkäyntikuluja? Ministeri Virkkunen. Arvoisa puhemies, Suomessa on aiemmin tuontiautoista peritty veroa, joka myöhemmin todettiin EU-lainsäädännön vastaiseksi. Se oli kuitenkin tuolloisen Suomen lainsäädännön mukainen vero. Verotusta muutettiin vuonna 2009 ja silloin takautuvasti myös muutettiin 3 vuoden ajalta verotuspäätökset, eli ne oikaistiin. Tämä on mahdollista verolainsäädännön sisällä. Siellä tuo vanhenemisaika on 3 vuotta. Nyt todellakin oikeus teki kesällä korkein oikeus ratkaisu, jonka mukaisesti myös tätä vanhemmasta autoverotuspäätöksestä valtio osoitettiin vahingonkorvausvelvolliseksi. Eli tätä vanhemmissa tapauksissa sovelletaan nyt vahingonkorvauslainsäädäntöä, ja meillä on tällä hetkellä oikeudessa vireillä useita tähän liittyviä tapauksia, ja nyt haetaan ratkaisua siihen, mistä saakka tämä korvausvelvollisuus katsotaan alkaneeksi, eli kuinka pitkältä ajalta valtio olisi vahingonkorvausvelvollinen. Näitä ikään kuin entisen lainsäädännön mukaan tehtyjä verotuspäätöksiä on tehty noin 100 000 kappaletta. Ja pyydän edustajia, jotka haluavat tästä aiheesta esittää lisäkysymyksiä, ilmoittautumaan nousemalla seisomaan ja painamalla V-painiketta. Edustaja Niikko. Puhemies, tuontiautojen verotuksen lisäksi auton omistaja rasitetaan monenmoisilla vitsauksilla, kuten autoverolla, kalliilla ajokortilla ja huonokuntoisilla teillä. Lisäksi 240 000 moottoripyöräilijää uhkaillaan pakollisella katsastuksella. EU suunnittelee pitkällä tähtäimellä ajoneuvojen verotukseen liittyvää yhtenäistä veropolitiikkaa. Ensi vaiheessa kohteeksi otetaan henkilöautot. Yksi puhutuimmista vaihtoehdosta on autoilun verotuksen siirtyminen kilometripohjaiseksi satelliittiseurannan avulla. Suomalaisen auton arvo suorastaan kaksinkertaistuu, kun 90-luvun alusta peräisin olevaan isoisältä perittyyn sorateiden rakettiin
asennellaan satojen euron edestä Brysselin huippuelektroniikkaa. Kysynkin liikenneministeriltä, kannatatteko satelliittipohjaista autoilun verotusta? Ja jos, niin miten varmistatte yksityisyyden suojan toteutumisen satelliittipaikannuksessa? Ja ministeri Kyllönen. Joo, arvoisa herra puhemies, edustaja nosti esille kysymyksen, joka on meillä parasta aikaa selvityksen alla ihan hallitusohjelman kirjauksen mukaisesti. Tavoitteena on tutkia, onko Suomeen rakennettavissa oikeudenmukainen ja älykäs liikennejärjestelmä ja liikenteen verotus. Ja sitä työtä tehdään tällä hetkellä Ollilan johtamassa työryhmässä. Työ valmistuu joulukuussa ja työryhmän raportti luovutetaan minulle muistaakseni 16. päivä joulukuuta, jonka jälkeen voimme käydä hyvin vakavaa ja ansiokastakin keskustelua itse siitä työryhmätyöstä, joka on valmistunut. Itsessään koko kehitys varmasti eurooppalaisessa järjestelmässä tulee menemään siihen, että entistä enemmän ajoneuvot on älykkään järjestelmän piirissä. Ja työryhmätyön yhtenä osiona on ollut selvittää toimenpiteitä siihen suuntaan, että järjestelmä on tietoturvaltaan ja yksilön suojaltaan sellainen, että se voidaan toteuttaa ihmisten oikeuksien vaarantumatta. Edustaja Kivelä. Arvoisa herra puhemies. Autoveron lisäksi kallista on myös ajokortti. Liikenneministeri on palauttanut ajokorttilain uudelleen valmisteluun ainakin opetusluvan osalta. Kysyn ministeriltä, onko tarkoitus avata vain opetuslupa-asia vai onko valmistelussa nostettu esiin myös teoriaopetuksen järjestämismahdollisuus kouluissa ja kansalaisopistoissa? Kysymykseni koskee ammattikuljettajien EU-direktiivin edellyttämää jatkokoulutusta myös. Asia hiertää erityisesti osa-aikaisia kuljettajia, jotka ovat liikennöinnin ja kuljetusten sujuvuuden kannalta erittäin tarpeellinen aikapeikko ja täydentävä ammattiryhmä. Ja ministeri Kyllönen. Puhemies, toinen tärkeä kysymys. Ajokorttiuudistus tehdään kaksivaiheisena. Tavoitteena on nyt saada lakiesitys opetusluvan osalta marraskuussa tänne eduskuntaan, ja sitten jatkona olen nimittänyt virkamiestyöryhmän, jonka tehtävänä on käsitellä ajokoulutusta ja ammattipätevyysopetusta sekä arvioida opetus- ja tutkintovaihtoehtoja ja kehittämismahdollisuuksia. Tässä työssä tehdään yhteistyötä opetus- ja kulttuuriministeriön kanssa myös katsoen kaikki erilaiset mahdollisuudet lävitse. Työ käynnistyy nyt kaikkinensa lokakuussa ja pitäisi olla valmista sitten ensi vuoden helmikuun lopussa. Ja olen halunnut lähteä siitä, että katsomme läpi koko sen järjestelmän ja erityisesti ammattipätevyyskysymykset, jotta me voisimme tulevina vuosina turvata riittävän määrän osaavia kuljettajia meidän raskaassa liikenteessä. Tällä hetkellä se on oikea huolenaihe siitä, että me saamme kuljettajat riittämään ja nimenomaan ammattitaitoiset ja osaavat pätevät kuljettajat. Edustaja Tossavainen. Arvoisa puhemies, väärien ja ongelmallisten veropäätösten ohella autoilijoita rangaistaan myös kehnoilla teillä. Tiestön kunnossapidon korjausvelka on jo peräti 2 miljardin euron luokkaa ja nykymäärärahoilla tilanne aina vain pahenee. Hallitus unohtaa, että teidän kunnossapidon laiminlyönti johtaa ennen pitkää tien kalliiseen peruskorjaukseen. Asiantuntijat ovat laskeneet, että 1 euron säästö pikapaikassa aiheuttaa 3 euron vahingon. Mielestäni tästä syystä painopisteen pitäisi olla teidän kunnossapidossa. Me toki tiedämme, että rahaa on niukalti. Siksi kysyn ministeriltä, että olisiko tässä tilanteessa taloudellisesti järkevää tinkiä jopa uuden rakentamisesta, jotta olemassa oleva tiestö säilyisi jotenkuten ajokelpoisena. Ministeri Kyllönen. Arvoisa herra puhemies, nykyinen istuva hallitus on tehnyt linjauksia sen eteen, että jatkossa tulevina vuosina painopistettä tullaan siirtämään nimenomaan perusväylänpitoon ja perusväylänpidon rahoitukseen. Tällä hetkellä tilanne on tietysti myös se, että meillä on edelleen isompia hankkeita jonossa, joita kannattaa toteuttaa ihan jo senkin takia, että Suomen kilpailukyky ja turvalliset kuljetukset maanteillä pystytään hoitamaan. Mutta käytännössä katsoen tällä hetkellä ollaan siinä elämäntilanteessa, että kun meillä on
se korjausvelka olemassa, niin ilman radikaaleja toimia me emme pysty sitä korjausvelkaa hoitamaan. Ja sehän tarkoittaa sitä, että meidän täytyy rahoitusta tulevina vuosina keskittää nimenomaan perusväylänpitoon, olemassa olevan infran kuntoonlaittoon ja hoitamiseen. Siitä on alustavat päätökset tehty ja toivoisin, että tulevat hallitukset myös pitävät sitten niistä kiinni ja viedään eteenpäin sitä prosessia, että meidän olemassa olevat väylät on ne ykköset ja ne ensisijaisesti hoidetaan. Iso kysymys tällä hetkellä on se, että löydetäänkö me riittävästi tulevina vuosina rahaa meidän päällysteiden kuntoonlaittoon. Mikäli päällysteissä perusväylänpidon puolella ei ole tarpeeksi rahaa, niin se tarkoittaa pidemmällä aikavälillä sitä, että kun päällysteet romuttuvat, tiepohja alkaa pettää ja sen jälkeen kustannukset tien hoidossa on paljon isommat kuin mitä tänä päivänä. Edustaja Eestilä. Arvoisa puhemies, yhteisöjen tuomioistuin huomautti Suomea ensimmäisen kerran laittomasta ja syrjivästä tuontiautojen arvonlisäverosta 19. päivä syyskuuta 2002. Eduskunta on tehnyt 2009 niin sanotun palautuslain, jolla nämä verot, laittomat verot palautettiin 2006 saakka. Olisiko yksi mahdollisuus eduskunnan korjata tätä 2009 säätettyä palautuslakia siten, että palautus ulotettaisiin päivämäärään 19. syyskuuta 2002, jolloin yhteisöjen tuomioistuin huomautti ensimmäisen kertaan Suomeen? Ministeri Virkkunen. Arvoisa puhemies, verotuskysymykset luonnollisesti kuuluvat valtiovarainministerille, mutta koska itse olen vastuussa tulliasioista ja tulli on käytännössä hoitanut näitä verotuskysymyksiä, niin siksi vastaan tähän kysymykseen. Tulli on todellakin koko ajan toiminut Suomen lainsäädännön mukaisesti ja vuonna 2003 Suomen lainsäädäntöä jonkin verran muutettiin, mutta sen jälkeen tuomioistuimessa todettiin, että muutos ei ollut riittävä ja vuonna 2009 Suomen verolakia muutettiin ja silloin oikaistiin 3 vuodelle verotus samalla takautuvasti, mikä on mahdollista. Lainsäädännön mukaisesti on EU:ssakin ikään kuin yleisesti omaksuttu toimintalinja. Nyt todellakin oikeus on tehnyt päätöksen siitä, että tuo korvausvelvollisuus vahingonkorvauksen muodossa tulisi myös tätä aikaisemmalle tapauksille. Ja nyt haemme nimenomaan oikeudesta vielä sitä linjausta, että mihin saakka tuo vahingonkorvausvelvollisuus voisi ulottua ja mistä se katsottaisiin alkaneeksi ja mihin se katkeaisi. Ei ole oikeusvaltioperiaatteenkaan näkökulmasta täysin ongelmatonta, jos nyt lähdettäisiin säätämään erityislainsäädäntöä, jolla jopa 10 vuoden takaista verotusta lähdettäisiin muuttamaan. Eli silloin vuonna 2009 tehtiin se linjaus, että 3 vuoden taakse ulotettiin tuo verotuksen oikaisu, mutta nyt olemme valmistautuneet siihen, että tulemme maksamaan vahingonkorvauksia oikeudenpäätöksen mukaisesti, ja Tulli on antanut tästä ohjeen autoja ennen vuotta 2006 Suomeen tulleille, että Tullille voi tehdä tästä ilmoituksen ja näitä käsitellään sitten ikään kuin hallintolain näkökulmasta, että oikeudesta saakka ei tarvitse lähteä hakemaan sitten vahingonkorvausta. Eli kun saamme oikeuden tulkinnan, niin silloin hallintopäätöksenä Tulli voi tuon maksatuksen hoitaa. Edustaja Maijala. Arvoisa puhemies, maaseudulla liikkuminen kallistuu koko ajan lisää ja lisää. Meille syrjempänä näyttää siltä, että kohta meillä ei olisi varaa kulkea enää millään. Se, että nyt en käyttömaksuakin esitetä, että maaseudulla se olisi 3 senttiä, kaupungissa 6 senttiä, mutta eihän se ole ollenkaan niin tasapuolinen tilanne olemassa tällä hetkellä. Se, että meillä ei ole käytössä julkisia kulkuneuvoja ja sitten puhutaan vielä vihreistä arvoista, ympäristölle haitallisista tuista ja kaikkea muuta, että dieselkin on halvempaa maaseudulla, diesel yleensäkin halvempaa. Mutta minäkin haluan nyt kysyä sitten, että onko tällä politiikalla tarkoitus tyhjentää maaseutu kokonaan, saada maaseudun ja syrjäseudun ihmiset pois asumaan taajamin, kun näyttää sillä, että liikkuminenkin tehdään siellä niin kalliiksi. Ja ministeri Kyllönen. Arvoisa herra puhemies, kun tulen itsekin sieltä syvältä maaseudulta ja olen seurannut tätä kehitystä niin viimeisen 20 vuotta, kehitys on ollut sellainen, että väki on siirtynyt kaupunkeihin ja asutuskeskuksiin, että ei voi ehkä sanoa, että tämä hallitus olisi ollut toisiansa kummempi. Kehitys jatkuu sitä myötä, missä on ihmisten työt, missä on ihmisten elämismahdollisuudet, mutta se kehitys on aidosti ollut pitkä ja tietysti valitettava. Toivoisin itse, että Suomessa olisi asutusta ja elämää tulevina vuosina ihan kaikkialla pohjoisen perukoita myöten. Täytyy korostaa edustaja Maijalalle sitä, että ei ole esitetty, ei ole mitään valmista esitystä mistään maksuista tai järjestelmästä, kun työryhmätyö valmistuu vasta joulukuussa 2013. Ja tietojeni mukaan me eletään
tämän vuoden lokakuuta vasta. Työryhmä tekee työtä vielä 2 kuukautta ja muistaakseni 16. päivä joulukuuta on työryhmätyön luovuttamispäivä. Joten toivon, että annettaisiin sille työryhmälle aika tehdä työnsä valmiiksi ja käyttäisiin sitten keskustelua niiden faktojen pohjalta, mitä ryhmä on 1,5 vuoden aikana aikaiseksi saanut. Edustaja Kalmari. Arvoisa herra puhemies, ministeri Kyllönen totesi, että maaseudulla elämisen mahdollisuudet vaikuttavat, voiko siellä elää. Ja näin totisesti on. Siihen vaikuttaa myös eräänä elämisen mahdollisuutena se, miten pääsee liikkeelle. Ja viime aikoina teidän tekemänne uudistukset eivät totisesti ole edesauttaneet tätä liikkeelle pääsyä. Onko teidän mielestänne reilua, että mopokortti, joka on ainut kulkuväline nuorelle ihmiselle päästä harrastuksiin harvaan asutulla alueella, mopokortti maksaa 600–700 €. Onko teidän mielestänne reilua, että ajokortin hinta on 2 500 € ylöspäin? On hienoa, että otitte varteenne sen asian, että opetusluvilla ajaminen halpenee tulevaisuudessa. Toivon, että kuuntelisitte kansalaisia eikä ajo-opetuksen järjestäjiä näissä muissakin asioissa. Ministeri Kyllönen. Arvoisa puhemies, voin sanoa, että ei ole reilua. Ja voin sanoa senkin, että tämä uudistus ajokortin osalta tehtiin edellisen hallituksen kaudella, lähdettiin liikkeelle vuonna 2010. Sen takia allekirjoittanut on seurannut tätä uudistusta erityisellä tarkkuudella, koska voimaantulo oli säädetty allekirjoittaneen toimikaudelle. Ja kuten sanoin, ei ole todellakaan reilua. Hintataso on noussut sellaiseksi, että tavallisella kansalla ei ole sitä ajokorttia enää varaa hankkia. Ei mopokorttia eikä autokorttia. Ja sen takia täytyy tehdä töitä sen eteen, että meidän järjestelmä muokataan sellaiseksi, että kaikilla kansalaisilla on siihen mahdollisuus. Ja nimenomaan järkevällä tavalla liikenneturvallisuus muistaen. Mutta se, että käydäänkö keskustelua siitä, että syyllistämme täällä toisiamme, kuka on tehnyt mitäkin, niin lähtisin ennemminkin siitä, että korjataan niitä virheitä ja vahinkoja, mitä on tehty. Ja syyttelyn aika on ehkä joskus sitten, kun niitä asioita on oikeasti tekemättä ja jätetty hoitamatta. Edustaja Brax. Herra puhemies, palaisin alkuperäiseen kysymykseen ja siihen oikeudenkäyntiin ja siihen poikkeukselliseen piirteeseen, että kansalainen niin tässä kuin itse asiassa täällä kerrotulla tavalla useissa muissakin näissä autoveropäätöksissä on lopulta aika pitkällistenkin valitusprosessien jälkeen voittanut jutun. Ja siitä huolimatta tuomioistuin katsoi ikään kuin olisi tasavertaisesta partnereista kysymys ja velvoitti jutun voittaneen yksittäisen kansalaisen maksamaan myös valtion oikeudenkäyntikuluista osan. Ja kysyisin asianomaiselta ministeriltä, että eikö tässä olisi paikka valtiolta luopua näistä vaateista. Se asetelma, jossa iso valtio on yksittäistä kansalaista vastassa, oli sitten kysymys mistä asiasta tahansa, tai varsinkin näin hyvin tunnetusta asiasta, jossa lopulta valittajat ovat selättäneet valtion useissa eri oikeuskysymyksissä, niin eikö olisi hyvää hallintoa ja oikeudenmukaista johtajuutta, että tästä sinänsä voitetusta jutusta kuitenkin luovuttaisiin näistä oikeudenkäyntikulujen perimisestä. Aivan. Ja ministeri Virkkunen. Arvoisa puhemies, luonnollisesti hyvin varovainen pitää olla silloin, kun oikeuden ratkaisuja ryhtyy arvioimaan, eli otamme varmaan tämän nyt evästyksenä ja arvioimme tämän pohjalta hallituksena tilannetta. Ja vielä edustaja Eerola. Arvoisa puhemies, hallituksen taannoiset autoveropäätökset ovat romahduttaneet autokaupan Suomessa. Norjassa sen sijaan Tesla Motorsin valmistama sähköauto nousi hiljattain maan myydyimmäksi henkilöautoksi. Norjassa pysäköiminen ja lauttamatkat ovat sähköautoille ilmaisia ja lisäksi sähköautolla saa ajaa bussikaistalla. Sähköautot on myös vapautettu arvonlisäverosta, tienkäyttöverosta sekä tietulleista. Norjassa on myös rakenteilla 80% teistä kattava sähköautojen pikalatauspisteiden verkosto, jonka avulla autonsa voi alkuvaiheessa ladata ihan ilmaiseksi. Kysynkin vastaavalta ministeriltä, aikooko hallitus ottaa käyttöön Norjan kaltaisia tukitoimia sähköautojen myynnin edistämiseksi ja sitä kautta vähentää Suomen riippuvuutta fossiilisista polttoaineista? Ja vastaava ministeri näyttää olevan pääministeri, olkaa hyvä. Arvoisa herra puhemies,
Norjassa tämä on varmaan paljon opittavaa. En tunne nyt ihan tarkkaan ottaen Norjan autoveropäätöstä tai autoverokäytäntöä, mutta Suomessa autovero on tältä osin, veikkaisin, että Euroopan yksi paras. Eli meillähän sähköautoissa on ainoastaan hyvin pieni perittävä vero sen takia, että meidän verotuksemme autoissa menee päästöjen mukaan. Tämä tehtiin muutama vuosi sitten tämä uudistus, ja siinä tarkoituksena oli nimenomaan lähteä siitä, että emme valitse voittavaa parasta teknologiaa, mutta valitsemme sen, että verotus on matalampi niissä autoissa, joissa päästöt ovat pieniä. Silloin sähköautossa on vain pieni fiskaalivero. Eli sitä vero peritään vain budjettisyistä, mutta se on hyvin, hyvin pieni verrattuna vaikkapa isoihin bensa-autoihin. Mutta kun en tiedä, miten verrata Norjan näitä käytäntöjä, mitä mainitsitte, Norjan autoverokäytäntöön, en osaa vastata ihan, että kumpi on kilpailukykyisempi, mutta varmasti kannattaa ottaa oppia parhaista sähköautomaista. Ja vielä edustaja Kumpula-Natri. Arvoisa puhemies, tässä keskusteltiin autoverotuksesta myös ajokortin hinnasta, ja tuosta ajokortin hinnasta olisin itse vielä ottanut keskustelun osaa, kun minusta se on meidän nuorten maksettava. Useimmiten kuitenkin liikennekorttiin halutaan saada heti silloin 18-vuotiaana, ja keskiarvo 2500 euroa ajokorttihinnassa on kestämätön. Olen iloinen, että Kyllönen on tekemässä uudistusta tähän itseopetukseen, mutta eihän kaikilla siihen ole mahdollista, ja ajokoulukortin hinta 2500 on kestämätön. Ja kuitenkin liikenneturvallisuus pitäisi olla ihan jokaisen perussivistyksessä ja oikeutena, ja pyörällä liikutaan kaupungeissa liikenteen keskellä, niin olisiko mahdollisuus ajatella tällaista yhteistyötä koulutoimen kanssa, että meillä nyt kun oppivelvollisuus kasvaa 17 vuoteen, niin se viimeinenkin vuosi saataisiin nuoret valmistumaan ja opettamaan heille vaikkapa edes tuo teoriaosuus, jolloin saataisiin nuorille teoriaosuus sieltä ja sitten vaikka näistä yksityistä autokoulusta tuo ajo-opetus. Tämä menee kahden ministeriön hallinnon alalle, mutta toivon, että hallituksella on yhteistyökykyä tällaisissakin asioissa edetä. Ja ministeri Kyllönen. Arvoisa herra puhemies, koska ministerit Kyllönen ja Kiuru ovat edistyksellisiä ja toimeliaita naisia, niin me olemme jo rysäyttäneet tämän virkamiestyöryhmän töihin. Eli lokakuussa tätä vuotta, tätä kuluvaa kuukautta, on käynnistynyt työryhmätyö, jossa LVM ja OKM hyvässä yhteistyössä veivaavat uudenlaista toimintamallia. Varmasti monenlaista vaikeutta, haastetta eteemme tulee, mutta olemme ajatelleet, että vajaassa 5 kuukaudessa saataisiin sellainen toimintamalli käsiin, jota pystyttäisiin sitten lähtemään viemään eteenpäin myös lainsäädännöllisesti. Mutta tavoite on porukalla OKM:n kanssa tehdä hyvässä yhteistyössä esitykset, jotka veisivät eteenpäin myös liikennekasvatuksen ja liikenneturvallisuustyön jaloa sanomaan. Ja tämä kysymys on tällä erää käsitelty. Seuraava kysymys, edustaja Saarikko. Arvoisa puhemies, työttömiä on keskuudessamme jo liki 350 000. Määrä on kasvanut viimeisen vuoden aikana suurin piirtein saman verran kuin Lohjalla tai Kokkolassa on asukkaita. Työttömyyden tilastolukujen takana on monta tarinaa. On YT-neuvottelujen irtisanomia, pitkäaikaistyöttömiä, nuoria syrjäytyneitä. Tänään julkistetun tiedon mukaan myös akateemisten työttömien määrä on kasvanut vuodessa 25%. Työtön tarvitsee yhteiskunnalta tukea, mutta mitä tekee maan hallitus? Se ajoittaa samaan tilanteeseen työttömyyden nousun kanssa vuosisadan uudistuksen työ- ja elinkeinotoimistoissa. Luotetaan, että sähköisillä palveluilla hoituu kaikki. Monilta paikkakunnilta laitetaan työkkärin luukku kiinni ja viranomainen on kasvoton. Ihmisiä ei kohdata. Tämän vuoksi työllisyysmäärärahoja jää tänä vuonna käyttämättä satoja miljoonia. Arvoisa puhemies, onko hallitus valmis aidosti panostamaan työllisyyden hoitamiseen? Miten hallitus aikoo varmistaa, että käyttämättä olevat työllisyysmäärärahat tulevat työttömien työllistämiseen? Ja ministeri Ihalainen. Arvoisa puhemies, työllisyysmäärärahat, joita tällä vuodella on käytettävissä, on kaikkiaan vähän 600 miljoonaa, koska viime vuodelta siirtyi jonkin verran tälle vuodelle. Ne tulee varmaan hyvän käyttöön vielä tänä vuonna. Jos jotain jää, niin ne siirtyy myös ensi vuoden puolelle. Me pystytään se 30% aktivointiaste, johon me ollaan sitouduttu, ylläpitämään myöskin ensi vuonna koskien työttömiä, vaikka se määrä on nyt
ollut kasvussa, mutta näiden määrärahojen suhteen me olemme sopineet, että jos tätä tavoitetta ei kyetä saavuttamaan, niin me palataan sitten lisäbudjettien myötä tähän uudestaan ja koitetaan huolehtia siitä, että nämä määrärahat riittää. TE-toimistojen osalta on tehty tärkeä rakenneuudistus, että on kolme palvelulinjaa, jotka on tärkeitä: nopeasti työllistettävien linja, koulutuksen linja ja tuetun työllistämisen linja. Se konsepti on sinänsä hyvä, mutta totta kai meillä on haasteita siinä, että miten pysytään henkilökohtaista palvelua TE-toimistossa paremmin suorittamaan tulevaisuudessa. Me tämä tiedostetaan. Olemme lisänneet, ja olen tehnyt päätöksen, 200 henkilötyövuotta loppuvuodessa tulee lisää TE-toimistoon purkaa näitä ruuhkia, auttamaan käsipareja työttömien avuksi. Se on aika iso määrä. Ja pyydän edustajat, jotka tästä aiheesta haluavat esittää jatkokysymyksiä, ilmoittautumaan nousemalla seisomaan painamalla V-painiketta. Edustaja Saarikko. Arvoisa puhemies, työministeri nosti äsken esiin henkilöstön. Sitä on tähän mennessä vähennetty. Myös osana tätä uudistusta, hallitus, te aiotte karsia rajusti toimipisteitä eri puolilta Suomea. Se asettaa työttömät eriarvoiseen asemaan. Tässäkin asiassa on käynnissä vahva keskittäminen. Omalla seutokunnalla sijaitseva TE-toimipiste vaikuttaa merkittävästi kaupungin ja sen seutokunnan työllisyyteen ja työpaikkaomavaraisuuteen. Se palvelee myös seutokunnan työvoimaa tarvitsevaa yrittäjää. Työttömäksi jääneelle TE-toimisto on mielestämme lähipalvelu. Työpaikan etsimiseen tarvitaan paikallistuntemusta ja myös asiakkaan elämäntilanteeseen perehtymistä. Sitä ei kone osaa. Arvoisa puhemies, miten maan hallitus kykenee turvaamaan työttömien yhdenvertaisen aseman eri puolilla Suomea? Ministeri Ihalainen. Arvoisa puhemies, työttömyyden hoitoon liittyvä TE-toimisto palveluverkosto, se on totta, että siitä palvelupisteitä määrästi on monistakin syistä jouduttu vähentämään, mutta samalla kun näitä palvelupisteitä on keskitetty, myös sitä palvelujen laatua ja osaamista on voitu keskittää tämän kolmen palvelulinjan toiminnan kautta, että me voidaan enempi antaa sitä henkilökohtaista neuvoa, jota nuoret ja monet muut tarvitsee, eikä vain sitä nettipalvelua tai sähköistä palvelua tai puhelinpalvelua, joka sekin on tärkeä, jonka merkitys kasvaa. Että ei tässä olla kaikki tämä työ, joka siellä tänä päivänä tehdään, nämä ihmiset, jotka siellä etulinjoissa palvelee työttömiä, tekee tosi pitkää päivää ja ahkeraa työtä ja yrittää auttaa ihmisiä tässä tilanteessa. Ja mä uskon, että me selvitään kyllä näistä haasteista, mutta totta kai ainahan voisi palveluja parantaa. Aina voisi olla lisää käsiparia auttamassa näitä työttömiä, mutta kyllä tämä konsepti on kuitenkin varsin hyvä Suomessa tänäkin päivänä. Edustaja Tiilikainen. Arvoisa puhemies, viime vuonna tosiaan noita työttömyyden hoitoon tarkoitettuja määrärahoja jäi muistaakseni noin 80 miljoonaa käyttämättä ja toivottavasti tahti on parempi kuluvana vuonna. Olemme esittäneet, että ensimmäisen työntekijän palkkaamiseen yksin yrittäjät saisivat tuen. Idea on yksinkertainen. Meillä on 160 000 yksin yrittäjää Suomessa. Jos he ottavat töihin työntekijän, valtiovalta tulisi vastaan ja maksaisi sivukulut esimerkiksi alenevasti 2 vuoden ajan. Tämä olisi äärimmäisen tehokasta työllisyysvarojen käyttöä, koska euroakaan ei kuluisi, ellei syntyisi tuota uutta työpaikkaa. Esimerkiksi työelämävaliokunta on tätä aiemmin esittänyt. Miksei hallitus tartu tässä ja nyt tämän kaltaiseen ihmisten ymmärrettävään tukimuotoon? Ja ministeri Ihalainen. Arvoisa puhemies, hallitus on tarttunut siltä osin näihin ajatuksiin, että nuorisotakuhan pitää sisällään sen, joka on siis palkkatuki, tämä sanssiraha, että jokaiselle työnantajalle maksetaan 700 euroa kuukaudessa 10 kuukauden ajan sanssirahaa, jos ottaa nuoren työntekijän palkkalistoille. Näitä sanssirahoja on nyt jaettu yli 20 000 nuorelle työttömälle. Tilanne on vaan työmarkkinoilla se, että sen 700 euron tasoinen työvoimakustannuksen alentamisen mallikaan ei ole johtanut yhtä suureen työllistymisen määrään kuin näitä kortteja on jaettu. Siellä on 5000 nuorta saanut tämän sanssirahan kautta nyt työpaikka, sekin on paljon. Ja nuorten työttömyys on heinäkuusta laskenut 7000 tähän elokuuhun. Mutta joka tapauksessa tarkoitus on,
että me koetaan, että tämä nuorten työllistämiskynnyksen alentaminen on se pääjuttu. Siitä ensimmäisen työntekijän palkkaamisesta, jota kokeiltiin aikoinaan, kun hyvin muistatte, ei ollut kovin rohkaisevia tuloksia silloin aikoinaan. Kaikkia ideoita voidaan toki miettiä, mutta nyt me keskitytään tämän nuorten ensimmäisen työpaikan saamiseen, jolla me tuotaan merkittävästi myös palkkatuella, joka nimi on sanssiraha. Vastauspuheenvuoro edustaja Pekkarinen. Arvoisa puhemies, heinäkuusta elokuuhun kävi näin kuin kerroitte, mutta arvoisa ministeri, elokuusta elokuuhun 2012-2013 nuorten alle 30-vuotiaiden määrä työttömien sellaisten lisääntyi Suomessa 7000 nuorella. Se on vakava juttu se. Ja vielä niiden määrä, jotka ovat vailla työtä, mutta joilla on tutkinto, niiden määrä oli yli 32 000 henkilöä Suomessa. Mä olen varma, että te, arvoisa ministeri, teette kaiken voitavanne tämän ongelman voittamiseksi. Mutta nyt ne keinot, mitkä on käytössä, ne eivät kerta kaikkiaan tepsi. Tarvitaan lisää väkeä sinne hallintoon. Se on ihan oikein. Se on ihan oikein. Edellisen vaalikauden aikaan silloinen asiasta vastaava ministeri teki päätöksen, että Suomessa yhtään toimipistettä ei lakkauteta missään Suomessa. Nyt te olette lakkautus. Tämä on väärä tie. Tarvitaan henkilöstöä lisää hallintoa, mutta tarvitaan myös se malli, millä työllistetään sen parannusta. Yrityksiin suoraan entistä useammin sen sijaan, että kuntiin tai erilaisiin työpajoihin. Työpajojen jälkeenkin nämä monet nuoret pitää uudelleen kuitenkin kouluttaa. Ministeri Ihalainen. Näin. Palkkatukihan on ensisijaisesti tarkoitettu myös sanssiraha yksityisiin yrityksiin ja sitä kautta työllistävyyteen. Sanssirahan saa myös kunnat ja kolmas sektori, joka kannattaa sekä tässä herätä, että sekin mahdollisuus on. Meillä on 39 000 alle 25-vuotiaista nuorta nyt kortistossa. Se on iso määrä, se on enempi kuin vuosi sitten, mutta tämän nuorisotakuun myötä 93% näistä nuorista on saanut työllistämissuunnitelman 3 kuukauden sisällä, 73% on saanut työpaikan tai muun toimenpiteen. On totta, että 27% nuorista valuu vielä yli sen 3 kuukauden työttömyyden. Sitä lukua me halutaan painaa alas. Ja tähän liittyy monia hankkeita, niin kuin tiedätte, koulutuspaikkojen lisäämisen suhteen, oppisuuskoulutuspaikkojen lisäämisen suhteen ja myös tämän sanssirahan tietoisuuden lisäämisen suhteen, joka yrityksillä ehkä ei ole vielä kaikilla tiedossa tämä mahdollisuus, jota yhteiskunta tarjoaa. Mutta töitä tehdään ja sillä maakunnissa tekee sadat ihmiset nyt kovaa työtä tämän nuorisotakuun käytännön jalkauttamiseksi. Ja mä toivon, että tämä eduskunta on tässä talkoissa mukana ja otetaan tämmöinen positiivinen ote ja lähdetään kaikki näihin talkoisiin. Edustaja Lindström. Arvoisa herra puhemies, niin noita työllisyysmäärärahoja käsittääkseni oli jäänyt käyttämättä viime vuonna noin 90 miljoonaa euroa, ja sehän on aivan liikaa. Eli kysyisin, en niin kuin syyllistä hallitusta, hallitus tekee varmaan parhaansa eikä ilkeyttään tee niin kuin näitä toimenpiteitä tai jätä tekemättä, mutta yksi semmoinen ongelma, minkä itse olen ollut huomaavina, niin on se, että kun tehdään jotain päätöksiä, niin tämä vaikutusten arviointi ja sitten tämmöinen nopeampi reagointi, niin onko meillä tarpeeksi ketterä tämä järjestelmä, että kun tehdään jotakin päätöksiä ja otetaan se käyttöön, joku systeemi, niin että pystyisi nopeammin reagoimaan siihen, että nyt se menee metsään, niin että emme tuhlata resursseja tämmöiseen aivan turhaan. Ja toiseksi nämä kriteerit näille työllisyysmäärärahoille, jos huomataan, että niissä on jotakin viilattavaa, niin nopeasti korjataan. No, tämähän on aivan älytöntä tuhlaamista, jos meillä on käyttämättä rahoja ja joku toinen taho tarvii niitä rahoja, niin miksi ei voitaisiin reagoida nopeammin? Onko tähän mitään kehitteillä? Ministeri Ihalainen. Puhemies, tässä oli tärkeitä viestiä ja tärkeä puheenvuoro. Tämä 95 miljoonaa viime vuodelta siirtyy. Sitä käytetään tänä vuonna. Ja kaikki mä luulen, että ennen kuin tämä vuosi on loppu, niin tämän vuoden nyt siirrytykin määrärahat tulee käytetty. Ja siinä määrin tämä työttömyys tässä on kuitenkin kasvamassa. Pulma on se, että me näillä tukitasoilla, joita me voidaan antaa, ei vaan tahdo syntyä sitä kysyntää sillä työmarkkinoilla. Palkkatuki, niin kuin tiedätte, siihen meillä on rahaa osoittaa, mutta täytyy syntyä niitä yrityksiä, jotka sillä palkkatuella ottaa nuoria tai muita työntekijöitä tai pitkäaikaistyöttömiä. Ja nyt tämä ongelma on tässä päässä. Ja sitten mä kerron yhden asian. Elokuussa vetäytyi 62 000 ihmistä työmarkkinoilta vuoden takaisesta lisää. Vetäytyi pois. Ja siinä on monia syitä, mutta yksi syy on myös se, että siellä on paljon ihmisiä, jotka pyrkii, yrittää, hakee ja turhautuu ja vetäytyy.
Että ei riitä tässä maassa pelkästään työvoiman tarjonta. Pitää olla myös näille ihmisille kysyntää työmarkkinoilla. Ja nyt meillä on tämmöinen ilmiö, että on paljon ihmisiä, jotka ei pääse työmarkkinoilla kuin yrittää, ja ne luovuttaa. Ja tämä on huolestuttava sen takia, että tämä on vastoin kaikkea sitä, mitä työllisyysasteen nostamiseksi meidän pitäisi tehdä. Ja siellä on muuten erittäin paljon työikäisiä naisia. Edustaja Lindtman. Arvoisa puhemies, edustaja Lindström tässä peräänkuulutti nopeaa reagointia ja oikeastaan sitä, että pitää tehdä niitä toimia, jotka toimii ja pitää niitä levittää. Yksi tämmöinen asia, joka nyt näyttäisi toimivan, on tämä työllisyyden kuntakokeilu. Esimerkiksi Vantaalla, Korso-Koivukylän alueella 750 pitkäaikaistyötöntä on tullut tämän piiriin. 350 on löydetty joku paikka ja lähes 150 kesään mennessä on työllistynyt avoimille työmarkkinoille. Mitä aiotte tehdä? Aiotteko jatkaa tätä työllisyyden kuntakokeilua ja aiotteko turvata resurssit siihen? Mutta arvoisa puhemies, kysyttäisikö välillä yrittäjiltä? Suurin osa uusista työpaikoista syntyy pieniin ja keskisuuriin yrityksiin. Kysytäänpä yrityksiltä, mikä on se keino, mikä on se asia, mikä kirraa nuorten työllistämisessä. PK-barometrin 2012 mukaan suurin nuorten työllistämisen este on tehtäväkohtaisen erityisosaamisen puute ja yleisten työelämävalmiuksien puute, ei suinkaan liian korkeat kustannukset. Mitä hallitus aikoo tälle asialle tehdä? Ministeri Ihalainen. Arvoisa puhemies, pitkäaikaistyöttömyyden taittamiseen tähtävä kuntakokeilu on lähtenyt eri puolilla maata varsin hyvin liikkeelle. Jyväskylä, Muurame, Jämsä on saatu erittäin hyviä tuloksia, myös Vantaalla. Ja siitä huolimatta meillä on tämä haaste, ollaksemme rehellisiä, että pitkäaikaistyöttömyys edelleenkin on vähän kasvussa. Mutta se olisi vielä suuremmassa kasvussa ilman näitä toimenpiteitä. Valtio panostaa 20 miljoonaa vuosittain tähän erityiseen hankkeeseen, joka on kuntavetoinen. Ja mehän pohditaan myös tämän lisäksi, tämän rakenneuudistusohjelman myötä, että työvoimapalvelukeskukset tulisi maata kattavaksi lakisen pohjalle, jotka keskittyy pitkittyvän työttömyyden hoitamiseen. Ja myös työmarkkinatuen vastuuta siirretään, mutta myös vähän rahoitusta kuntatasolle. Että tämä pitkittyvän työttömyyden hoitamisen koko konsepti tulee tulevaisuudessa olemaan enemmän myös niin kuin tämmöistä kuntavetoista, mutta muiden kanssa tapahtuvaa yhteistyötä. Mutta tämä on huolestuttava ilmiö, että 55-vuotiaiden työttömyyden kesto on 81 viikkoa. Kun keskimäärin se on 42 viikkoa. Jos pitkittyvä työttömyys ja ikääntyneisyys lyö yhteen, niin on suuri vaikeuksia ihmisillä päästä työttömyyden jälkeen työmarkkinoille. Puhutaan mitä puhutaan, mutta tässä työelämässä ikääntyneitä ei kohdella samalla tavalla. Edustaja Satonen. Tuskin on tärkeämpää asiaa Suomen jatkoa ajatellen kuin se, että nuoret valmistuneet ihmiset pääsevät työurallaan alkuun. Ja se koskee kaikkia ammattiin katsomatta. Viime keväänä keskusteltiin siitä, että nuorten on mahdollista tulla tutustumaan työhön myöskin sellaisiin yrityksiin, joissa on lomautuksia ja irtisanomisia. Työministeri itse oli aktiivinen viemään tätä asiaa eteenpäin. Nyt on käynyt ilmi, että vain muutamat liitot ja työnantajat ovat kykeneet sopimaan tästä järjestelystä, että voi tulla työhön tutustumaan ja sen jälkeen esimerkiksi vanhemman henkilön opastuksella, kuten rakennusalalla on esitetty, opetella sitä työtä, saada siihen palkkatuki ja sitä kautta päästä työhön. Rakennusliitto arvioi, että tuhannet nuoret voisivat tätä kautta saada työpaikan, mutta pitävät asian etenemistä mahdottomana, jos työsopimuslakiin ei tehdä tätä koskevia muutoksia. Onko hallitukselta tulossa esityksiä työsopimuslain muuttamiseen tältä osalta? Ministeri Ihalainen. Arvoisa pääministeri, rakennusalan osapuolet on tehnyt hyvän konseptin, joka lähtee siitä perehdyttämisestä, työkokeilusta, harjoittelusta ja sitten osa-aikaisen työn portaittaisesta etenemistä. Hallitus on tuomassa työkokeilun osalta eduskuntaan esityksen, tilanteessa, että työkokeiluun voisi osallistua vaikka olisi lomautuksia ja irtisanomisia, koska muutenhan se käy mahdottomaksi näiden ihmisten päästä siihen työkokeiluun. Mutta sitten kun me mennään palkkatukimuotoiseen tukeen, niin siinähän pelisäännöt on se, että silloin ei voi määräaikaisessa tai osa-aikaisessa työssä ottaa toisia, jos on lomautettu ja irtisanottu, jos on etuoikeus palata takaisin töihin. Tämä on minusta ihan looginen lähtökohta. Mutta tähän kohtaan tulee muutos, joka helpottaa työkokeilun kautta tulemaan työpaikalle, vaikka olisi lomautuksia
ja irtisanomisia. Ja vielä edustaja Savola. Arvoisa puhemies, nuorisotyöttömyys ja pitkäaikaistyöttömyys ovat todellakin vakavia ongelmia ja huolia tässä meidän yhteiskunnassamme. Onkin siis äärimmäisen tärkeää löytää tälle porukalle mielekästä ja yhteiskunnallekin hyödyllistä tekemistä. Omalla seutukunnallani toimii aktiivinen Paja 66, joka järjestää työpajatoimintaa, jota rahoittaa kunnat, ELY-keskus ja opetus- ja kulttuuriministeriö pääosin hankerahoituksen kautta. Herra puhemies, kuinka hallitus varmistaa sen, että resurssit riittävät työpajatoimintaan jatkossakin? Kiristyvä taloustilanne ja kuntien valtionosuusleikkaukset eivät ainakaan helpota tätä tilannetta tällä hetkellä. Ja ministeri Arhinmäki. Arvoisa puhemies, itse asiassa työpajatoimintaan painottaminen on yksi osa nuorisotakuuta, joka on niitä tärkeimpiä hallituksen keinoja, jolla on pyritty taklaamaan tätä nuorisotyöttömyyttä. Nuorten työpajojen rahoitus on tämän hallituskauden aikana vahvistunut. Meillä on entistä enemmän nuorten työpajoja ja siinä sivussa olemme myös vahvistaneet etsivän nuorisotyön rahoitusta, jolla pyritään hakemaan niitä nuoria, jotka tarvitsevat tätä pajajaksoa. Tämä on se tapa, mikä meillä on ollut hallituksessa. Ollaan haluttu vahvistaa nuorten työpajojen toimintaa tässä vaikeassa taloudellisessa tilanteessa. Ja vielä edustaja Myllykoski. Arvoisa herra puhemies, kun uudistuksia tehdään, niin haluaisin kysyä ministeriltä, kuinka on huolehdittu, että valmiudet suoriutua työtehtävistä, kuinka motivaatiosta on huolehdittu, että näissä uusissa työtehtävissä pystytään tuottamaan niitä palveluja. Tämä käyttämättä jääneiden rahojen summa näin AY-liikkeen silmin katsottuna näyttäytyy sille, että siellä henkilöstön sisällä on joitakin asioita. Ja kysyisinkin, että onko ministeri tietoinen, että TEMistä on ohjeistettu työpaikoilla suoritusten arviointeja. Työmoraali on romahtanut, siellä tunnetaan tuskaa siitä, että esimerkiksi lainaan ministeriön lähettämästä kirjeestä, että jos tehtävien vaatimustaso on selvästi noussut, suoritustasoa uudessa tehtävässä ei tule ylittää toimiston keskimääräisestä. Eli vaikka työtehtävät olisivat nousseet, silti sen kyvykkään virkailijan omaa palkkaa ei saa nostaa eikä suorituspisteitä yli toimiston keskiarvon. Mä toivoisin, että kuulisin jonkun, että mitä täällä nyt tapahtuu koko henkilöstössä. Ja ministeri Ihalainen. Arvoisa puhemies, tämä uudistus on tosi iso. Ja ehkä tavallaan, jos haluaa olla itsekriittinen, niin vuoden alusta tuli aika liian monta uudistusta yhtä aikaa. Työllisyys ja yrittäjyys, lainsäädäntö muuttuu, tämä palvelukonsepti muuttui ja palveluverkostouudistus tuli. Ja samaan aikaan tuli tämä nuorisotakuun toteuttaminen. Ne ihmiset, jotka täällä etulinjoissa töitä tekevät, ovat olleet tosi tiukoilla, kun he asettautuvat näihin uusiin palvelulinjoihin ja löytää sen paikkansa. Ja varmaan palkkausjärjestelmässäkin on kehittämisen tilaa tämänkin jälkeen. Ja mä oon koittanut kun silmäterää huolehtia siitä, että näitä ihmisiä ei nyt syyllistetä siitä, että näitä palveluja jonotuksia tulee. Se ei ole näiden ihmisten vika. Ja pidetty paljon palavereja siinä, että nämä ihmiset jaksaa ja ovat motivoituneita. Ja se on erittäin tärkeää, että myös tällä sektorilla ihmiset voi hyvin työssään ja pystyy antamaan palvelua, jossa ne siellä etulinjassa kohtaa ihmiset murheineen. Se on erittäin vaativa ja raskasta työtä. Tämä asia on kyllä hyvin tiedostettu ja kysymys oli tässä mielessä hyvin aiheellinen. Tämä kysymys on tällä erää käsitelty. Seuraava kysymys, edustaja Kiuru. Arvoisa herra puhemies, yhteiskuntaamme vaivaa ylisääntely ja vastuun siirtämisen ongelma. Äskettäin Nurmijärveläisen koulun rehtori tuomittiin sakkoihin liikuntatunnilla sattuneesta onnettomuudesta, vaikkei hän voinut olla mitenkään tietoinen siitä, mitä jonkun luokan liikuntatunnilla tapahtuu. Kaiken lisäksi tuntia valvova opettaja oli antanut tuomioistuimenkin käsityksen mukaan valitettavaan onnettomuuteen joutuneelle oppilaalle riittävän ohjeistuksen, mutta sitä ei noudatettu. Nyt OAJ harkitsee opettajien ohjeistamista siten, että he kieltäytyisivät juoksun, hiihdon, suunnistuksen ynnä muun sellaisen normaalin liikunnan opetuksesta. Kysyisinkin ministeri Henrikssonilta, miten aiotte estää sen, ettei tällainen äärimmäisen valitettava tapaturma ja siitä näemme automaattisesti rehtorille seuraava rangaistus jatkossa estä riittävää liikunnan opetusta kouluissa. Ja ministeri Henriksson.
Arvoisa puhemies, ajattelin ensin, että kysymys menee opetusministerille, koska tietysti on tärkeää, että meidän kouluissa pystytään harjoittamaan liikuntaa. En pysty ottamaan yksittäiseen oikeustapaukseen kantaa. En pysty oikeusministerinä ohjaamaan tuomioistuimia, vaan tuomioistuimet soveltavat sitä lainsäädäntöä, mikä tämä eduskunta on hyväksynyt. Tämä tapaus tietenkin voisi tulkita niin, ja siinä voisi ajatella niin, että ehkä on syytä, että sekä opetusministeriön ja oikeusministeriön virkamiehet istuvat yhdessä alas ja miettivät, että onko meidän nykyisessä lainsäädännössä jotain, mitä pitäisi korjata. Siihen meidän varmasti pitäisi pyrkiä, että tarkastetaan ensin tämä tilanne, mutta yksittäiseen tapaukseen en ota kantaa. Ja jatkokysymys, edustaja Kiuru. Tätä tuomioistumia ei ministerin pidä lähteä ohjeistamaan, ettei toimivallan rajat sekoitu. Ja ajatus siitä, että virkamiehet eri ministeriöistä tekevät yhteistyötä ja katsovat, mitä voidaan tehdä. Onko nyt jotain tarkempia lainkohtia, miltä osin muutokset olisivat tarpeen? Ja miten näette sen, että syyllisyys ylipäätään menee näin pitkälle, että se ulotetaan esimerkiksi tässä tapauksessa rehtoriin asti? Ministeri Henriksson. Arvoisa puhemies, tämä substanssilainsäädäntö on opetus- ja kulttuuriministeriön puolella, eli opetusministeri on se, joka vastaa koulutustoiminnasta meidän maassa, ja hän myös vastaa siitä, että millä tavalla esimiesten vastuu järjestyy kouluissa, ja sen takia niin katson, että kun on kyse tästä kysymyksen asettelusta, niin meidän pitää tässä tehdä yhteistyötä, mutta ehkä opetusministeri itse haluaa lausua tästä jotain. Ja ministeri Kiuru. Arvoisa puhemies, olin itsekin yllättynyt, kun luin tuon uutisen viikonloppuna, ja se varmasti tuli kyllä tilaamatta, koska se asettaa meidät koko koulutusjärjestelmän puolella sellaiseen tilanteeseen, että joudumme tietysti kysymään, että onko sillä kauas meneviä vaikutuksia ja voiko tämä ennakkotapauksena johtaa siihen, että se uhkaa jollakin tavalla liikunnan opettamista kouluissa, ja tämä kysymys varmasti on monen muunkin mielessä kuin itseni. Me olemme tällä viikolla selvittäneet tämän taustaa, jotta me voisimme vetää tästä tarkempia johtopäätöksiä. Mutta liikumme nyt sellaisella alueella, jossa minusta on tärkeää antaa maltille valttia. Ja tämä kysymys on tällä erää käsitelty. Seuraava kysymys, edustaja Kärnä. Arvoisa puhemies, ministeri Hautala on todennut useasti, ettei omistajaohjauksesta vastaavana ministerinä voi puuttua valvomiensa yhtiöiden päätöksiin, koska se olisi osakeyhtiölakia vastaan. Tästä huolimatta viime sunnuntaina Hautala kehotti Finnairin työntekijöitä tinkimään eduistaan. Vastapainoksi johtajat suostuivat kuulemma säästämään autoeduistaan. Siis pienempiä autoja johtajille, pienempää palkkaa työntekijöille. Kysynkin nyt teiltä, ministeri Hautala, mahdollistaako tämä osakeyhtiölaki vain johtajien puolelle asettumisen, vai näkisittekö itsenne välillä myös tavallisten lentoemäntien ja stuerttien puolella? Ministeri Hautala. Puhemies, hyvin usein keskustelen lentäessäni erityisesti kehitysministerinä Finnairin lennoilla myöskin henkilökunnan kanssa, ja olen saanut sellaisen kuvan, että yhtiössä vallitsee usean toimitusjohtajan kaudelta periytyvät luottamuspula johdon ja henkilöstöryhmien kesken, ja tajuan sen, että Finnairin täytyy löytää säästöjä sen takia, että ala on kovin kilpailtu ja globaali. Ja sen takia minusta on tärkeää, että myöskin voi tällaisessa vaikeassa tilanteessa vedota kumpaakin osapuoleen, että nyt täytyy pystyä sopimaan ja joustamaan. Ja edustaja Kärnä, en kyllä ole missään vaiheessa puhunut työautoeduista, työsuhdeautoeduista, vaan olen nimenomaan kiinnittänyt huomiota siihen, että nyt täytyy löytyä niitä luottamusta lisääviä toimia. Ja edustaja Kärnä ei ehkä huomannut, että tänään on keskusteltu siitä, että en itsekään voi millään tavalla niin kuin tukea sitä, että yhtiö lähtisi kouluttamaan Espanjassa lakkorikkurityövoimaa. Ja olen iloinen siitä, että yhtiön
johto on tänään ottanut etäisyyttä siihen tarkoitusperään ja ilmoittanut, että se ei tue tällaista. Ja siitä täytyy lähteä, että johto nyt myöskin sitten kantaa tähän hyvin vakavasti näitä luottamusta lisääviä toimia tähän vakavan tilanteeseen. Et vetoan kumpaakin osapuoleen, en puutu neuvotteluosapuolten keskinäisiin keskusteluihin. Ja jatkokysymys, edustaja Kärnä. Arvoisa puhemies, ministeri otti ihan oikein esille tämän espanjalaisten matkustamohenkilökuntaa mahdollisesti toimimaan lakkotilanteessa rikkureina. Johtaja salakuvatulta videolta kuuluu, kuinka Finnairin matkustamoturvallisuuden johtaja Sami Sievä toteaa, jos lakko tulisi, teidän apuanne tarvittaisiin, valinta on toki teidän. Ministeri Hautala, te tuomitsitte tänään Ylen ykkösaamussa aamu-tv:ssä Finnairin rikkurityövoiman mahdollisen käytön. Haluan vielä toisen kerran kysymykselleni varmistaa, että ettehän puhunut aamulla vain lämpimikseni, vaan aiotti myöskin näin toimia mahdollisen rikkurityövoiman Finnairissa esiintyessä. Ja ministeri Hautala. Arvoisa puhemies, minusta riittää, että olen nyt tämän todennut julkisesti ja myöskin korostanut sitä, että näitä työmarkkinaneuvotteluja, työehtosopimusneuvotteluja käyvät yhtiön johto ja yhtiön henkilöstöryhmät ja että kummankin osapuolen täytyy joustaa. Ja pidän erittäin tärkeänä sitä, että omistajaohjauksen kannalta, omistajaohjauksessa ei puututa neuvottelutilanteeseen, mutta silloin kun kyse on niin vaikeasta työmarkkinatilanteesta kuin tässä maassa on, niin mielestäni on ollut hyvä, että myöskin ministeri Urpilaisen kanssa olemme vedonneet valtio-omisteisten yhtiöiden johtoon. Ja olen varma, että maailmalta löytyy esimerkkejä siitä, miten myös johto omalla esimerkillä johtamisellaan on ollut tätä luottamusta lisäämässä. Ja toivon, että Finnairin johto toimii tämän mukaan. Ja todellakin toistan sen, että oli minusta tärkeää, että nyt yhtiön johto sanoutui irti tästä mahdollista lakkotyövoiman kouluttamisesta. Ja tämä kysymys on tällä erää käsitelty. Seuraava kysymys, edustaja Wallin. Arvoisa puhemies, min fråga ansluta sig till lantbrukspolitiken. Kysymykseen liittyy maatalouspolitiikkaan. Sika- ja siipikarjatuotannon tukitason kehitys on viime vuosina ollut aika dramaattinen. Melkein -70% vuosina 2007-2013. Myös kasvihuonetuotanto on kärsinyt huomattavista säästöistä, noin 30% säästöistä. Nyt maa- ja metsätalousministeriö on kuitenkin esittämässä komissiolle, että kyseistä alojen tukitasoa alennettaisiin suhteettoman paljon myöskin seuraavalla tukikaudella 2014-2020. On toki realistista hyväksyä, että kansallisen tuen taso alenee, jos haluamme saada komission hyväksynnän ohjelmalle. Haluaisin kuitenkin kysyä ministeri Koskiselta, mitkä seikat ovat olleet taustalla, kun maa- ja metsätalousministeriö on esittämässä vielä nykyisestä tasosta noin 70% alhaisempaa maksimitukitasoa nimenomaan sika- ja siipikarjatuotannolle. Ja ministeri Koskinen. Niin, arvoisa herra puhemies. Edustaja Wallin luvut olivat ihan oikeita ja tietysti kannattaa muistaa tämä lähtökohtatilanne, että kun ensimmäisen kerran noin 2 vuotta sitten keskustelin komissaarin kanssa ja komission kanssa, niin miten 141 jatketaan, niin vastaus oli se, että heidän käsityksensä mukaan se pitäisi loppua tämän vuoden lopussa. No nyt näissä keskustelua on edenneet siihen vaiheeseen, että sillä ymmärretään, että me haluamme jatkaa tässä kuitenkin jollakin tavalla ja sen takia tavoitteena on se, että saadaan sen tyyppinen ratkaisu, että se ei mene nollaan tällä kaudella, että ne alennat olisivat jollakin jonkin sorttisia, mutta ei niin suuria kuin mitä ne tähän mennessä ovat olleet. Ja nyt meillä ensi viikolla lähtee sitten valtioneuvosto Suomen linjaus näihin neuvotteluihin, jossa on muitakin asioita kuin pelkästään nämä, ja katsotaan sitten, miten neuvotteluissa käy. Ja jatkokysymys, edustaja Wallin. Arvoisa puhemies, vielä kotimaisesta vihannestuotannosta kysyisin, en kuitenkaan kurkku suorana, että millaisena ministeri näkee kotimaisen kasvihuonetuotannon tulevaisuuden? Ministeri Koskinen. Arvoisa herra puhemies, tuo on yksi osa tätä kuuluisaa 141-artiklaa, että millä tavalla pystyisimme jatkamaan myös tulevaisuudessa kotimaisen kasvihuonetuotannon tukemista niin pohjoisella tukialueella, jossa on artikla 142 voimassa, kuin myös täällä eteläisellä Suomessa. Siinä mielessä tilanne on vähän parempi, koska me saamme hyväksyttyä tuolla Euroopan parlamentissa maatalousvaliokunnassa tämä niin sanotun siirtymäkauden asetuksen, joka omalta osaltaan tuo vähän tulevaisuudessa, kun saadaan nämä loppuneuvotuksia menemään kunnialla loppuun, niin vähän parempaa juridista pohjaa, miltä pohjalta 141 voidaan jatkaa, ja sitä kautta voidaan varmaan myös saada tämä kasvihuonekin kohtuullinen tukitaso. Mutta veikkaan, että se tulee jonkin verran alenevan nykytasosta, mutta toivottavasti mahdollisimman vähän.
Ja tämä kysymys on tällä erää käsitelty. Seuraava kysymys, edustaja Rauhala. Tämän viikon alussa julkaistussa ensimmäisessä maailmanlaajuisessa ikääntyvien hyvinvointiraportissa tulokset osoittavat, että ikääntyvät voivat monella mittarilla Suomessa heikommin kuin useimmat länsimaiset ikätoverit. Uusi globaali ikäindeksi kuvaa vanhojen ihmisten toimeentuloa, terveyttä ja elämänlaatua. Esimerkiksi terveydessä, koulutuksessa jäämme kauas jälkeen länsimaisessa vertailussa. Meidän pitää huolehtia ikäihmisistä. Ikäihmisten toimeentulosta, terveydestä ja elämänlaadusta on pidettävä parempaa huolta. Ja kysynkin, arvoisa hallitus ja asianomainen ministeri, miten ministeri arvioi tämän raportin tuloksia ja miten tähän tulee reagoida? Ja ministeri Huovinen. Arvoisa puhemies, todellakin tuo 15 sija, jonka saimme tuossa tutkimuksessa, ei varmaankaan ketään meistä tyydytä. On kuitenkin huomattavaa, että meillä on jo tehty tuon raportin tekijöidenkin mielestä. Suomessa on toimeenpantu jo monia sellaisia uudistuksia, jotka eivät vielä tässä tutkimuksessa valitettavasti näy. Yksi niistä on tietenkin aivan keskeinen, on vanhuspalvelulaki, joka astui vasta 1. heinäkuuta voimaan. Mutta ihan yhtä selvää on, että meidän pitää myös pyrkiä puuttumaan muihin kuin tällaisiin hoidon ja hoivan kysymyksiin. Ja tässä kyseisessä tutkimuksessa olen ymmärtänyt, että tätä meidän sijoitustamme erityisesti madalsi varsinkin terveyseroihin liittyvät kysymykset ja naisten pienet eläkkeet. Eli tämä on laajempi kysymys kuin pelkkä hoidon ja hoivan kysymys. Ja kysymys samasta aiheesta, edustaja Alanko-Kahiluoto. Arvoisa puhemies, tässä vertailussa järkyttävää oli erityisesti vanhusten köyhyys, jonka taustalla on alhainen koulutustaso ja josta kärsivät etenkin naiset. On tunnettu tosiasia, että etenkin vanhusten kohdalla sosiaaliturvan alikäyttö on vakava ongelma. Köyhät vanhukset jättävät usein hakematta toimeentulotukea sen vuoksi, että kokevat sen byrokraattisena ja vaikeana ja jopa nöyryyttävänä. Tiedämme, että hallitus valmistelee toimeentulolain kokonaisuudistusta ja kysynkin, että olisiko mahdollista tässä toimeentulolain uudistuksessa edesauttaa jotenkin sitä, että köyhät vanhukset saisivat nykyistä paremmin sen toimeentulotuen, toimeentuloturvan, joka heille lain mukaan kuuluu, ja että näin erityisesti vanhusten köyhyys vähenisi. Ja vastauspuheenvuoro ministeri Huominen. Arvoisa puhemies, on aivan selvää, että tämä on yksi näkökohta, joka pitää huomioida tässäkin uudistuksessa. Ja ylipäätään meidän pitäisi varmasti puhua enemmän siitä, että onko ihmisillä, kaikilla kansalaisilla tieto siitä, mihin palveluihin ja etuuksiin he ovat oikeutettuja. Ja tätä tiedon kulkua meidän on kyllä parannettava. Huomioiden myöskin se, että monilla ikäihmisillä ei välttämättä ole käytössään näitä kaikkia teknologian suomia mahdollisuuksia. Eli ihan sellaista perinteistä neuvontaa tarvitsemme ihan yhtä lailla kuin näitä uusia teknologian muotoja. Ja tässä meillä kyllä vielä riittää työtä, vaikka joskus tuntuu, että pidämme itseämme kovin hyvin näissä asioissa niin kuin asioitamme hoitavana maana. Ja tämä kysymys on tällä erää käsitelty ja samoin myös kyselytunti on näin ollen päättynyt. Ensimmäisen käsittelyyn esitellään päiväjärjestyksen toinen asia. Käsittelyn pohjana on liikenne- ja viestintävaliokunnan mietintö 12. Nyt päätetään lakiehdotusten sisällöstä. Keskustelu on päättynyt. Eduskunta hyväksyy.